No niin, terve kaikki. Täällä on nytten Peliksinä tällä kertaa aloittamassa tämän CSGO-pelin. Ja täällä on myös mukana yksi tietty henkilö. En ole. No ei sitten. Me sut helvettiin tota. No niin. Joo, niin mitä mä tässä nyt aluksi sanon, ennen kuin tuo nyt keskeyttää minut. Niin, minä olen näköjään saanut Silver 3. Kaikki varmaan näkivät sen alusta jo. Niin. Ja sitten toinen asia, mitä mä oon sanomassa, että kiitos sille yhdelle tilaajalle. En muista tällä kertaa nimeä, mutta kuitenkin näistä aseista. Mäkki, 10 elää siellä, mölisee yhtään mitään outoa. Perkele kun mikki on ihan väärässä paikassa. Niin. Mäk 10, Tatter, Papsemenen, Hopeavartsi, Gali AR, Kami, sitten P2000 Pulssi, P250 Pesä, ja sitten toi Scar 20 verenpunainen seitti. Mä pistän tonne noin, tänne kohtaan, kun se menee, että mikä sen kanavan nimi on, pistän tonne linkin. Sitähän voitte käydä kattoo hänen kanavansa. Onko sanat sekaisin koko ajan hirveän vaikeita puhua? Kyllä. Mä sanon kuten Jonne, mitä me katsottiin silloin. Niin. No en minä sille voi mitään. Jos sulla on nyt tota asiaa, niin sano. Mä menen nukkumaan. Joo, te ette ole nähnyt hirveästi, että mä oon pelannut. Te ootte nyt nähnyt, että me pelaan Dustissa ja sitten... Mitä? Oli sitten se oli joku toinen, mä en muista sen nimeä, mutta Infernossa ette ole nähnyt, että sitten sitten tää Peliksinäkään ei ole nähnyt, että se on pelannut Infernossa, niin että minäkin ajattelin, että te näette, että minkälainen mä oon, kun mä pelaan Infernossa. Paskapäivä puhun kuvata. No on oikeesti, kun sä oot sekaisin. No niin. Ne menee mutta sen juttu, että niinku täällä Finlandboy Gamerilla, mä puhun sanoo oseen sitten vaikka näin. Sitä. Niin teillä on ihan mukava päivä. Niinku te pääsitte jo 12 huomenna. Pääsee huomenna koulussa vasta 3. No sulla on paskempi aikataulu, sulla on paskempi luokka siellä koulussa. No mulla mä menen 3 kertaa 9 ja kaikkea. Ja 3 kertaa pääsen tasakuten 3. Eka sana, eti kun yhdellä oppilaalla eka sana opettajalle. Ja me ekana koulupäivänä mieti, haista vittu. Niin, no mulla se oli semmonen, kun se sanoi, että tehdään vielä nimenhuuto tässä. Mutta nyt ei ainakaan puhuta koulusta. Nyt kukaan ei kiinnosta mun koulu. Nyt mennään peliin. Elää, tulee häiritse, mulla on videokuvaus päällä, mene pois. Mene pois, et puhu yhtään mitään. No herran jumala toi nainen oikeesti. No ei se mitään haittaa, jos kuul pikkasen. Tuossa näitte kuinka oikeesti ärsyttävät nuo vanhemmat oikeesti voi olla, joskus elämässä. Mä toivon, että jos teillä ei ole vanhempia, niin mä oikeesti halusin saman elämän. Oikeesti. Kiitos sen näkemiin. Mä pelkään kohta, että mun isä tulee kohta syömään. Älä. Nyt mennään peliin jossain. No mennään vaan. Joo. Se tuli taas tuolta tuijottamaan, kun mä Olisit sanoin. pistänyt se CS Play Team. En mä jaksa sitä pistää, Niin, tää on mun oma tiimi. Sun oma tiivis. No ei mun oma, tää on Ditchi ja mun. Niin. En mitä kun ilmat loppu. Niinpä siinä kävi. Saakeli. Se on vähän hauska juttu se, että mä sanoin aika rumasti äsken tälle naiselle. Muija tuli teistä käyttää videoa apua. No jes, päästiin nyt Infernoon. Tässä lähtee. Tässä jo lähtee ja häpiö tulee. No, ei nyt mitään. Mä melkein voin arvata, että tässä ei tule niinku meille yhtään suomalaista vastaan. Se on kyllä aika epätodennäköistä, koska meitä on 2 suomalaista tässä serverilla. Mitä sanoit sitä osasta sanoit oikein? Mitä? Mitä sä oikein sanoitkaan sitä osesta? No siis sanoin, että te pääsitte 12 molemmat. Joo, se oli sekoite, joo. Niin, se on aika edistävä. No, tai me... Te hengailette sit siellä, niin mä tuun 3 tunnin päästä pentteleeseen. Me odotellaan sua. No niin varmaan otatte. No te voitte tulla periaatteessa vastaankin sinne, tai jotain. No en helvetissä. Ei siis saatana. Ihan reilu. Ei oo. Ihan reilu, en helvetissä. Mä menen sitä kotiin pelaa syössä. Oikaa. Ei mä tuus, mä lähetän viestiä kun mä pääsen koulusta ja tuus. No ihan reilua kaudeta, en helvetissä. Mä en varmana tuu. Anna 1 avain ja 1 laatikko, en helvetissä. No ei todellakaan antais. Mikä hemmotin vetsku? Kuka toi on? Mä en tunne ees kukaan. Oot sä joku vaihtanut nimensä kuitenkin? Okei, mä en tiedä kuka toi äsken se oikein ampuu.
Ootte nähnyt mut uuden Untur Deadin. Hieno sen taustakuva. Ei taas. Ei taas. Mikä? Täällä onko Saakotin... Ei. No mitä, älä häkkeri. Siis toi Saakotin kuva tuolla yhdellä vastustajalla. Jos näet. Toi Saakotin Spongebob, mikä vitsi pullistelee tuolla. Niin toi niin. Paupesusieni, niin. Paupesusieni. Herra jumala. Jätä tuolta porukkaa. Se on fitness-huumeessa. Uissoo, kun täällä muuten räjähtelee ja ammutaan ja kaikkea. Niinkö sama kuin sai turtun neljästä. Suosittelen katsomaan Untunedia ja pistää laikkia sille, jos haluatte Siellä on, nähdä. sitten elämä vaan sen sitä AVP. Nyt turpa kiistä, mä haluan puhua rauhassa. Siellä on AVP! Mä tapoisin jo. Mitä loppuu? Joo, Niin, jatketaan. että... Niin, sä sanon appuun. Niin. Untunedista katsotaan laikkia, jos haluatte nähdä mulla vielä siitä. Koska en tuu Minä tekemään. äsken haluan nähdä. Minä äsken haluan. Mm. Se on semmoista sekoilua, mitä minä sitä näin, niin... Pakko saada lisää. Mutta mä en muista no. Niin munkin pitäis varmaan sitäkin tehdä, kun Osannus sanoo, että haluaa sitä lisää. Vois tehdä kyllä. Varmaan huomenna mä kuvaan, koska tänään ei ehkä kerkee enää. Niin. Heti kun tämmönen tupee, niin ehkä sitten... Heti kun ne koulut alkaa, mä sanoin teille kaikille, että videot alkaa tulee. No ne tulee BL, kun otti Molotovin. Sä kotti, mutta mä unohdin kokonaan pistää sen yhden resoluution pienemmälle. Mä muistan tätä rundin jälkeen. Tää on nyt pientä lagimista teille. Samperi. Ai niin, teillähän se ei lagi yhtään. Mulla se läki ihan saakka. Sit tulee yksi. Käänpätään tässä. Eihän sulla on no dessua. No hyvä. Sitten mä antoin saada sen pisla, koska siellä on Lokki. No tietysti sieltä tulee joku toinenkin. Siellä on nurkas toinen. Sossa saakotti pullistava Spongebob. Guys go B. Oi hemmetti sävi toiset. Kaksi tulee noisia kaksi tyyppiä. Tappaisko tää yksi jätkä? Hypsävi. No niin, nyt on tää voi pätkästä tässä kohtaa. Koska tää resoluution vaihto on aina semmonen ärsyttävä. Että tää voi pätkästä nyt tästä, niin mä sanon, että mä sitten jostain kohta. Että niinku joo. Behind. There. Se taisi muuten lähteä se videon kuvaus, mä en ole varma. No kato. No en minä näe vielä, Kato. kun mä lataan sitä. Aika Okei, ihme. lähtö se, Miten lähtö mä olin se. tähtipelaaja? Mä en nimittäin sanonut, mä sanoin yhden tapan vaan. No kaksi No niin, tappaa. jatketaan tos. No. Pääsin takaisin resoluution vaihdosta. Ja kaikki vaan huomaa, että tos näkyy paska näyttö. Tai näyttää. No, otetaan nyt siihen talveen, niin kyllä se tulee. Parempi kone ja kaikkea. Jos tulee. Mä näen tänne alle. Menin B:lle, koska ne hyökkää varmasti tänne. Helppoin paikka hyökätä. En pitänyt nuuta koko ajan. Joo, kuulee tänne asti kuuluu. Iskää! Iskää! No isoisi koko ajan huutaa. Iskää. Koko Tuli ajan. satiaiset. Tuli satiaisia. Iteen toi olisi täytyy tapettua. Utsilla vielä, ei oo todellista. Mä muistan koko ajan. Mä olin muutenkin ennen siksi. Mäkki. Ai jumalauta mikä. Miten toi voi olla noin hyvä ase? Toi voi olla noin hyvä ase. Mäkki vai? Ei kun toi saako se sun autopistoolis. Sekoi. Niin. Hmm. Se on hyvä, mut kun mä... Ikinä muista itse ottaa sitä käyttöön. No miksi ottanut? En mä unohdan aina se. Niin, Mä näin käyttää sitä, koska ei käytössä kilpailussa tilassa. Ai sulla on Norson muisti. Mitäkään minä... Mistä minä sen voin muistaa saakotti? Se on semmonen pislo, mitä ei oikein muista, No tää on koska ihan selvästi hävitty peli. Ei toi nähnyt sitä päätä. Se on niin sokea. Eikö? Se on Mistä oikeesti? Eikö se oo nähnyt? No. On tästä toivoa kyllä voittaakin tää peli. Joo, jonkun verran. No 2 vastaan, no niin ei ole. Ei oo enää. No joo, 0 joo, no mä arvoin. Joo. Pisti P, Joo, paavo pesusieni. Näh. Kamalat tissit sullakin. Joo, mä vedän äsken tyttö pislerondin, mä saan aseen seuraavaksi. Niin. Tuotan sitä auki, koska näkin houkuttelee sen käyttö täällä. Ja niin. Nyt joku saa haukkua minua noobiksi ja saako nyt sieltä sitten, tai siellä kommenteissa. Miksi? Koska mä otin väärän aseen tähän peliin. Taas. M4A
Eiku M4 ja A4 ei saa käyttää tasassa. Jaa, Se pitää no- olla se viiva S. Jaa, Se no pitää ma- käyttää tässä. No mä otin umpi, koska ei ollut rahaa. Eihän sano, tää on muutenkin terroristi. Täällä on pommi, nää on yrittää ampua. Me tullaan. Jos tää vois mennä, että orassi nyt peittele. Granaatin! Menee. Apua, flashbangi. Voi hemmetti! Mä heti Flashy. flashbackin. Flashy. Se otti pommia ja lähti pakoon. Flashy. Siis flashpin. Polttaa pois. Polttaa. Joku palo saakotte. Iho palaa. Yhä polttaa. Kesäpäivä. Normi kesäpäivä. Polttaa. No on kyllä täällä yläkerrassa ihan kamalan kuuma. Mulla ei oo, pitäis toi tuuletin pois. Pommi tippu tuolla, se on hyvä asia. Joka päivä 30 tai 35. Nyt enää yksi jäljellä, mä tiedän missä on. Niin se on siellä. Skyttää. Ehkä. Tai sitten lähti vaan juoksee jo B:lle. Se lähti B:lle ihan varmasti. Ei tainnut lähteä muuta. Hetiksi, joo se on tuo. Siellä se on. Siellä se on. Ammu se. Yes. Mä ammun tossa smokis, mä olin niinku, tää on ihan riskipeli ja mä ammuin, oho. Noniin. Saatiin äsken AK. No sä taako, se on hyvä. Toi on muuten aika syvä, kun mä niinku ammun, mä katsoin vaan sitä niinku kartasta, että missä se jätkä on. Ja ammun tossa smokista vaan sinne päin ja tapoin. FPS. Oikeesti, aina kun mä pelataan kaksisten, niin FPS ei taas ihan omiaan. Mutta sitten mä pelaan yksin, niin sitten se on ainakin jotain 40-30 FPS. Johtuu skypestä. Niin, koska mulla on 20 FPS, nyt se muuttuu. Mulla menee samalla koko ajan niinku 20 FPS. 19-20 FPS koko ajan muuttuu. Se tää mappi on AK-mappi, että täällä niinku on hyvä vetää AK:lla todella paljon. Terroristille siis aika hyvä tuuri. Tää on terroristimappi. Niin onkin. Tuun sunkaan tänne. Mä tuun sun kanssa lusikoimaan tänne. Lusikoimaan. Niin. Tää on laptopin sanonta. Mä en tiedä mitä se niinku, mä oon jotenkin ymmärtänyt sen ehkä väärin, mutta mä pitäis sanoa sen nyt täällä, koska mä oon ymmärtänyt sen väärin varmaan. Mä uskon jotenkin, että se ei oo sanonut, että se ei tarkoita, sitä saakotti, jumala. Oi hemmetti, kun se ampuu aakolla suorastuput. Me tää käppää tänne. Ei mä uskalla mennä Ben, mä tulen takaspäin. No niin. Ai säkin otit väärän aseen myös. Ei kais. En mä ottanut väärää asetta. Sulla on se M4A. Niin sen mä otinkin. Mutta sä oot ottanut sitä se on kuti viiva S. No en mä ottanutkaan sitä. Pau Pesusieni vastaan pelikseni. Paapassuuseni kuolee tonne. Jaha. Moro. Niin. Nice. Nice, ei toi oo mitään naisia, toi on ihan lälly. Fuck you. Nice, man. Ja sillä oli. Sinilaminaatte. Parempi asia. Kaikilla on 3 tähteä. Sopivasti. Jos nyt mä täytten ton ja ton mukaan. Tää on kyllä hieno tää sinilaminaatti. Mun kaveria lupas antaa sen mulle, mutta... Hei muuten, te saatte ihan vapaasti saatte sitten lahjoittaa niitä avaimia, se olisi erittäin hienoa. 4 tai 3 niin voi sitä sitten niitä avaisia tai voitte niitä emmetin aseitakin. Se olisi erittäin hienoa. Totta kai sitten. Älä korkkaa. Se on AVP, ihan varmasti se on AVP. Ei kannata. Tän tulee väkeä tuolta parvekkeelta. Joo. Huomaan. Siellä tapat siellä porukkaa. Mä tuun mukaan. Vähän partiin. No joo, taas ne kurkkaa tuolta. Arron ne tulee meidän takaa, voi tulla porukkaa. Siellä on yksi jätkä. Parvekkeella yksi. Oi että mä muistin. Sisä sait sen saada. Nyt menee erittäin hyvin tää mulla. No anna sä tuu tää. Melkein kuoli. 2 helaa jäi. Uimalla tähti pelaaja. Yes. Mä vedän siitä ensimmäisen. Niin vedä. Vielä. Mä täällä kauaa pysy. No. Tää alkoi aika hyvin. Nyt ainakin menee tällä hetkellä hyvin. No joo, Silver 3 on aika hyvin. No on. Normi. Mä oikeesti se johtuu Sipa Silver 3, että sitten kun mä saan käyttää AK:ta oikein ja kaikkea, mä osaan kaikki niksit AK:lla. Mut muista asioista mä en ookaan niin varma, ja APPstä mä saan käyttää kaikkea. Voisiko kuvata uuden CS-video tän jälkeen? Ai uutta heti perään.
No, olisiko se hyvä idea? Tulisi osa kutonen. No, mä en tiedä, Frapsi on vähän semmonen niinku... Se on siinä Oi, taas tuli nyt menee erittäin hyvin. Se on siinä omassa paskassaan tää Frapsi, niin... Ei taida pyörittää tällä... Nyt heti kun ei heitä ollenkaan laki missä, niin heti menee hyvin tää pelaaminen, kun ei laki ollenkaan. Mutta testataan, voidaan me testata. Mä voin sitten lopettaa kesken kaiken kuvauksen siinä, mutta... Tulee vähän liikaa CS ja muuta, mutta no mitä väliä nyt siinä on? No et sä tuotte niitä joka päivä pistää, heti päivän päässä pistää. Okei, 3 vastaan 4. Oi, nyt tuli tonne vasta. Yksi on hengissä. Mä meni tänne jo tänne Alle. Tästä menee, yes. tästä ne huijas vaan. Ja meni B:lle. Siellä se oli. Taas tahti pelaa. No niin, nyt menee erittäin hyvin oikeesti, kun ei laki. Pelikö sinne pysyi... Jos joku sanoo mua se 3 raputkaa. Jos joku oikeesti sanoo, että mä oon paska tässä pelin, on mä kyllä paska, mutta oikeesti se... Ei se mikään hirveen hyvä on, mutta ei et olekaan, huonokaan. mutta juttu on se, että se heittää vaan lakimisen, niin siitä johtuu se, että en tuu joskus tappoja tuo. Niin. Heti kun mä ammun, heti tulee lakimisen, mutta nyt ei ainakaan tullut ollenkaan. Ja mitä mä oon niinku tässä niinku myös se olisi sama asia kuin sulla se, että jos haluu niinku lahjoittaa, niin mulla ei kannata lahjoittaa enää päkkejä ollenkaan. Tai voi niitäkin kyllä, mutta minä halusin, jos halutte, niin lahjoittaa avaimia, mutta kuka niitä lahjoittaa, aika, no, kyllä ne jotkut ehkä lahjoittaa. Jos haluatte lahjoittaa, niin sitten vaan lahjoittaa. Sanotte, että minun Steam-nimi on tuo ja tuo, ja sitten tradeissa lahjoitatte niitä avaimia. Niin, pyytäkää muista totta kai Steamissa coveriksi, niin päästään pelaamaan CS ja sitten totta kai mä tein sitten video, jos haluaa tehdä. Niin, ja muutenkin pääsee kattoo vähän niinku meidän taitoa, mitä me kehitetään tässä. Nyt otetaan mennä muuten B:lle, kun niitä kuuluu A-alla. Mennään B:lle. No, mennään B:lle. Sinne ei... Oho! No niin. Aha, se olikin siellä. Se on pommimies. Hyvä. Mikäs sillä oli? Tavainen AK. En tarvii. No. Tää vähän rikkoon noita AK:ta, vaikka se ei auta tohon mitään. Ei oo fiilis MP7 nytten. Ei, mäkin vedän vaan AK:lla, kun mä pystyn pitää tää itseäni. Nyt on ihan mukavasti rahaa, kun tehnyt mukavasti tappojakin. Huono että siinä on vaan se, että jos mä menetän tää AK, niin mä ei saa sitä takaisin ennen toista roundia. Että niinku kaikista tärkeintä. Siitä pitäis muuten aina tähtipelaa mun mielestä, niinku, että jos pitää niinku AK niinku konteteroista aika kauan. Tai niinku pisteet tulis siitä. Mun mielestä se olisi oikein, mutta no, peli sen päättää. Tai se päättää se, kuka on niinku tähtipelaaja hänen mielestään tai pelin mielestä. Tuun tänne sun kanssa myös. Saatana! Suoraan päähän osu tuolla. Niin, otas mä kuuntelen. Kaikki tulee rappusista. Joku tuu rappusista niin parvekkeelta. Yksi tulee... Mitä helkuttia toi tekee? Okei, sä voit. Miten toi osaa noin hyvin? No mä hävittiin tää roundi. Jotenkin en pysty vaan uskomaan, että nää voittais. Jotenkin niin. mä en pysty. No... Mahdollista se voi olla, mutta... Ei ehkä välttämättä. No nyt hävittiin. Ei selästä tule. Ja tää ei nähnyt ollenkaan. Ei osaa katsoa karttaa. Nyt meni vähän sohlaamiseksi tämä touhu. Oppa, siinä on vaan tuommoisen väärä ase tässä käytössä. Entele! Mä se taas. No niin. Me vedään kyllä aika noobilla aseella tällä hetkellä, mutta niin tässä siinä väliin. Pakko vetää jollakin aseella. Millä? Näytä. Ai sä et olla. On toi skarria hyvä. On, mut se on aika noobi ase, sillä se tappaa paljon. Helposti. No, siihen tarkoitukseen se onkin vähän sellainen noobi, että... Mutta nyt kun on rahaa eikä enää AK-takaan, niin onhan noobi sitten. Miten Hedun ampu? Nyt menee kyllä muuten aimhakki tosta. Tuo oli muuten niin semmonen, että ei kyllä ihan helpolla tosta. Ei Ilmi anna, aimhäkki. Okei. Tuo tulee 2 parvekkeelta. Tai 2 yrittäjää tuolla, mutta en mä tiedä näitä. Se ampui mua suoraan päähän. Se ampui siis mua suoraan päähän. Mä tulin sieltä nurkan takaa, se ampui mua suoraan päähän. Tää on se kyllä aika aimhackin tuntusta. En kyllä tiedä, että... Mulla on ihan sama, mutta mä lähetin sitten ilmoituksen, tää Valve kattoo sen kohta, niin... Mistä siis hyvästä, koska se emme siis... Aimhacki. Se ampui mua päähän suoraan, kun mä tuin nurkan takaa. No kyllä ne ampui muakin äsken aimhäkillä. Niin, se on se sama jätkä, sen saako te... Nyt näitä aina yksi jäljellä, nyt please Siis siinä ainakin näette, miksi ei tuu kovin usein tappoja, pikemminkin kuolemia kuin nämä aimhäkit ja muuta. Mä en tajua niinku ihmisiä oikeesti, mitä niitä riivaa. Onko häkkejä pakko aina ladata? En tiedä. Meidän koko joukkue saanut tähet. Eikä AK. AK. Tähän. Nyt mä oon aika iloinen mennä. Siis toi noin, no ei nappaa AK:ta. Tai just noin, kuinka hyvä ase se on. Tiesitkö, että meidän koko joukkueella on tähet? Niin onkin. Kiva.
Miten Joo, mä oon vikana, mä oon 3 tähteä, hei älkää nyt hei. Mä joudun vikaksi, koska mä kuolin toiseen roundi. Tää on muuten aika tasaan, meillä on muuten hyvä tiimi. No, meillä on hyvä tiimi. Meillä on tosi Silver 3 tää tiimissä, ei meillä voi olla surkeampiakaan, koska ei näy. Jos se aimhackeri on täällä, se ampuu taas päähän. Ja tulee selvästikin ehkä No, P-lle. se ei oo lolla, mä enää sitä. No tuolla P-llä mennään sinne. No mä oon täällä jo. Mä tuun selästä niitä. Ai toi on oma, mut ja hemmettiä. Aha, se kyttäs, mä vihaan No, se oli oma. No, väärästä kun tää ei näytä niin hyvin tää kartta välillä. Tietenkin ne on kyttäreitä. Ei, täällä on yksi jäljellä ja se on saako Se on siellä ihan oikealla siellä kyttäri. Se on siellä oikealla. Ei nyt siellä, se on toisessa suunnassa, se on siellä oikealla. Niitten peississä tavallaan. Ei, se on se aimahäkkeri. Niin. No tappakaa nyt se herra jumala. Nää rikoraa siihen. Kutsu sen tänne, se tulis. No vitsi, ne menee sinne. Sillä on pommi varmaan. Ei joku pommi on täällä. No sit ei mitään hätää vielä. Eihän se vielä oo. Se mä ampuu nyt päähän tästä suoraan, niin se on aika hyvä pelaaja, tai sitten on vaan aimhäkki. Epäilettä aamahäkki. Tai kun ei näe sen pelaamista yleensä. Se taitaa muuten seivata. Hän haluaisi kyllä antaa se seivata, mutta pakko sen antaa, koska en halua itsekään mennä kuolemaan. Kyllä se kohta menettää hermosta tulee sieltä kohta jostakin. Mä menen kattoo sit niitä peissä. Ja se on, mä arvasin! Mikä kyttäri? Ei jaksa, kato. Ei jaksa. Tappakaa nyt se herra jumala. Tässä näin. Palassaa koten pelle. No Pala nyt. pelle. No No niin. niin, palahan se. No. Ei se palannut kokonaan, mutta on sillä AVP oli. Tänne vaan. Anna vaan. Nyt ei oo Se fiilistä ampuu käyttää. 6 panosta. Se ampuu 6 panosta Nyt ei oo vaan. kyllä fiilistä käyttää AVPtä. Mä käytän, koska mä otan aina kaikki parhaimmat osat maasta. Niin kuin se sanoo, tämä Valve sanookin, että aina Mä parhaimmat. tänään käyttää tässä pelissä pelkästään M4 ja A4. Pitää, jos menee tähän mappiin uudestaan, niin kannattaa ottaa aina S, koska se riippuu niinku missä mappi. No hyvä, että jos tää nyt oikeesti olisi voittu tässä Infernoissa, niin... Tämähän on ihan lällyvoitto, näkyy, sen näkee oikein. Jännä, että Nyt tullut tänne. terroristit ei pärjää. No mitä? Mä oon täällä alla. No kun ois tullut munkaan tänne. Mä kuolen nyt! No mene suojaan. En perkele pysty. Kyllä tulee väkeä AVP. saatana. Niin tuleekin, ja mä oon kuolemaan sellainen. Oi, suora tuolla hedu. Niin Hyvä. se tulee sun Oli- takaa, oli- takas tulee, takas tulee. Oli vähän paniikki tossa äsken. Takas tulee, takas tulee. perhana. Ei, veikkele takaa sanoin. Joka ikisessä turvassa tulee. Ei tule kun takaa. Tuli myös toista suunnasta myös. No haista. Koska sitten, no se tappoi yhden tyypin siellä. Ihan sama olkoon näin. Koululaisen Nää nyt vaan osaa voittaa. Siis oikeesti mä tuntuu, että nää on jotain hyviä pelaajia, mutta nää ei osaa vaan käyttää aseita. Kato. Pystyisikö te... No kyllä pystyy lällisti. Defusaisiko? Ne otti mun AVP. Please. Ei. Joo. Mä en tajua mitä tää jätkä teki. Ei se defusata, siis ei se, mennään niinku kerran paina defusa ja sitten mä niinku, että se kuulee ja pelästyy, niin se tulee sun kimppuun seti. Okei, tällä kertaa mä menen rynnäkömään, koska ne on se AVP. Mä menen tällä meidän hyvällä Nyt haudikolla. mennään kämppiin vaan alle, nyt mennään vaan kämppiin alle. Kämppiin alle vai? Joo, koska ei kannata mennä rynnäkömään, koska se on AVP. Nyt me mennään kyllä Pitsonilla. Ai se meni B:lle nyt, kiva. Ja se on mennä alle tän kaa. Mä oon nyt täällä B:llä näitten kaa. Don't rush AVP. Mä en haluat sen nyt rassaa kokonaan. Sinne tulee ihan varmasti porukkaa sinne juuri täällä B:llä. Alle, ne tulee alle. En tiedä, täällä on kyllä, täällä on pommimies kyllä. Ei minua kiinnosta, kun tuon tänne näin kun mä kuollaan. Joo, ne Jumala jotain auti. AVP:llä siellä. Mä olisin kuolit, paskiainen. Tänne se Pitsoni. Oh fuck Christ. Älä nyt ammu, herra jumala, poika. Minä oon vaan tässä näin. Minä oon vaan täällä näin. En minä ammu ketään. No toi sininen ampo. Takaa yritti tulla. Siikä idiootti. Meneekö ne B:lle? Näkö tuotit mun AK? No totta kai, se on hyvä. Otan AK. Ota se AK maasta. Koska AK on hyvä. Se Kukaan ei viimeinen, tiedä missä. se aimhäkkeri on Vika, ihan... ei se voi se vika nyt kämppiä.
Se on tuolla, se on täällä rakennuksessa. Se rämppii siinä. Mä ammuin se. Joo. Suoraan Kas päähän se- kiviä. Tuli suoraan Kas- rappusissa vastaan mua. Se saa se A. Näin sitten. En tiedä missä se ase niinku oikein Joo, vie. kiva ihme siis. No, meidän joukkueessa on hyviä pelaajia, joten en ihmettele vaan mä oon vika, mulla on kyllä hyvät tapot ja... Se on Silver 1 muistissa aina. Niin ja mulla on kyllä 3 tähteäkin vielä. Joo, munkin pitäis päästä tätä ylemmäs vähän, mutta se riippuu siitä miten tappaa. No nää vaan parempia pelaajia kuin minä. No joo, nää on Silver 3, se jos saattaa Silver 1 täällä. Kyllä mä tuun Silver 2 kohta. Joo, mun seurassa satut aina. Vaan niinku sun se Silverin niinku nostaja. Koska sä Vetä portais tulee. Hyvä. Tulee muitakin ihan varmasti. Mä tää savukkaranatin sinne. Mistä vaan? Smoke vaan sen. Ui varo, taka. Mä ammun se. No niin, ammuitkin todella hyvin. Varsin portaat tulee. Siinä on yksi jätkä, tulee siitä. No kuole nyt saakutti. Mitä? No tappaisko nää muut jotain? No ampukaa nyt se herran jumala, ei voi olla noin vaikeeta. On se näköjään. No oli näköä, siellä se sohjuu koko ajan, kiitos. Noniin. Ei ota AK:ta, ei 4. ota AK:ta. Oikeesti, tää on varmaan mun yhden pelini paras tähtipelaaja. Mä en oo koskaan saanut näin paljon tähtiä. Niin, mun äärestä sä saat nyt tähtipelaaja, mutta ei autokkaan sua pätkää vertaakaan tällä hetkellä. Koska mä haluaisin ilaa, koska mä oon alkoilla pelkästään hyvä. Mä yritän hankkia AK. Joo, no myötä pölliä kaikilta. Mutta kyllä tää M4A4 olikin hyvä. Sit kun mun lähetään kuitenkin joku 10 avainta ja mä oon 10 boksia niihin, niin... Herra jumala oikeesti tuli heti video. Sit sä tulis oikeesti puukkomaan, se vaan erikoissa sinne. Erikoissa sinne. Niin. Se on oikeesti niin hieno puukko saada. Puukko ei mikään helppo vielä saadakaan, tai on se oma helppo. Mutta se on aika yleistä saada oikeesti. Peile. Atu sinne. Napoin suoraan päähän. Noniin. Yeah. Nyt menee kyllä hyvin tää mun pelaaminen tällä hetkellä, mutta mä jää jumiin tänne. Tulla selästä. Joo, AK:ta. Kella on AK:ta. Eiks Kella oo AK täällä? Se plänttää. Eiks Kella herra jumala AK täällä? Se plänttää. No ei kauaa. Niin, anna mä defusa. Paskat, mä en siellä on. Koska mä oon tähtipelaajana. Saako toi idiotti? No mitä mä oon tähtiä joskus herra? Toinen tiimi äänestää erottaakseen pelaaja. Jee, saadaan botti niillä. Joo, katsos mä Mikä ne oon erottaa? heti nousin kakkosen, heti kun alkoi pelaaminen kunnolla. Hei. Ei taas, miksi sä tulee koko ajan? Usein kun mä aloitan videotekemisen, Onks oikeesti pakko tulla mun videoihin aina mölisee? Sä oikeesti, mä en jaksa lopettaa tätä koko aikaa. Sulla ei oo mitään tärkeää asiaa, mä sanoin, mä pelaan tän pelin ja tuun saunaan, kiitos näkemiin. Toi saako te oikeastaan aina on niin ärsyttävä? Näytäkis vaan mieli, jos pystys vaan heittää sen pihalle. Heittäisin aika mielelläni. Joo, ihmeen. Kun ne sanoo, tää on mun koti! Tää on mun koti. Tää kotiin mummo saa. Ne tulee muuten Aalle tuolta midin kautta, onks tuntuu. Joo no, mä katon. No voi herra jumala, kuinka aimhäkkiä toi voi olla. Hyvin ei, tuli sellaista. Ei ne voi ampua aina päähän. Se ei oo mitenkään mahdollista, että ne voi ampua aina päähän. Niin. Voisiko tää niinku Valve? Voisiko Valve tehdä niinku oikeesti jotain tällä asialle? Nää jätkät on ihan selvästi häksit, tai oikeesti nää osaa mukaan ampua päähän näin hyvin. Se aimhäkkeri toi hemmetin Pokemonista, toi hemmetin paska-olento. Jos oikeesti tulee kohta, jos tulee semmonen oikeesti, että se näkyy, että ne on Silver 1 ja ne ampuu mua päähän noin paljon, niin oikeesti mä kyllä muuta pistän niistä. No se jutu, ihan sama, mä ei kiinnosta enää. Mä haluan vaan nyt, että tää peli vähän nousisin täältä. Mä oon toisis viimeinen, ja mä oon vielä parempikin. Siis tää on oikeesti, tää on häpeetä tällä hetkellä. No mä oon kakkosena, joten tää on mulla aika hyvä. Niin, tää on häpeetä mulle. Mä oon Silver 3, mä häviän Silver 1. No pistää. Nää pelat on ihan paskoja ihan oikeesti, mutta ne käy hyvä tuuri. Niin, suoraan päähän.
Juu, ettei ollenkaan epäilyttävä oikeesti. Kaikki oikeesti, kun ne saa alkot niin Aina. koko ajan. Niin, sotoilla on man. Se ampuu aina päähän. Niin, aina osuu päähän. Mihinkään puoleen ei voi osua kuin päähän. No, me ollaan ainakin sit johossa, että nyt, no niin, No, me päästiin tänne puolelle. Nyt AK. Sitten vaan AK:t käyttää, kun heitä Joo, pystyy. mutta nyt ei kun pystyy. Tää roundi, jos voitetaan, niin se päästään. Kenapommi. Sinisellä, ai tuolla hetkellä. Niin. Okei. Onko se nyt, tää oli 5. jakso CS:stä. Varmaan No, juuri. kai. Mullakin kai sama. Joo, me matkitaan vaan tosiaan, kun tulee, samat jakso tulee koko ajan saman aikaan. Tuettiin jo, heitti savupommi. Idiootit, ehkä heittäkö mitään tuligranaattia sinne? Kuka on niitä? Mulla ei flashbacki. Tuleeko ne takaa? Tuleeko ne takaa? Ne tulee takaa. Ulululu. Joo, ne tulee siellä takaa. Vitsi mitä ne äijää. Tuo toistakin selän takaa. Taas. Taiskin yksi jätkä. Ei tuu behind distance käynyt vielä mitään, eikä se haittaa niitä kun me ollaan banaanilla. Mitä? Okei, oikeesti. Tuolla on häkit. Toi on pakko Päähän. häkkeri. Suoraan paha yhdellä. Ei Hei. perkele, kuka? Behind. Watch out. Hei. Mistä toi näki sen? Mistä toi tiesi, että se on siinä? Hei, peliksine. Are mitä? Nyt tulee muuten ilmialtaa. Yhdellä kudilla ampu suoraan päähän. Ei mitenkään ole mahdollista. Tuolla jätkällä. Toi jätkä on ihan varmasti Silver 1. Miten se ampui toi jätkän? Se ties missä se on. No, sitten meni vaan häkki. Ilmoitus. Mä oon pistänyt niinku hirveästi ilmoituksia sinne. Mä saan kohta bänni siitä, että mä oon ilmoittanut niin paljon Valvelle. No ei kyllä ansaitse ollenkaan voittoa. Me ollaan yritetty tässä koko ajan voittaa. Älä. Häkkeellä, no totta Mä kai häkkeellä. otin Novan käyttöön. No mä vetin Armin messin vedin. Käyttöotin. Jes, me saatiin tosta hieno. Mitä? Taas Niin, päähän! miten Sama päähän? pelaaja! Molempia, meitä Sama pelaaja! molempia. Hei, toi on se sama tyyppi, joka on puhut viime erässäkin suoraan päällä yhdellä laukauksella. Ja Saapuu taas mua päähän. Se on häkkeri. Nyt pistä se Valve. Noniin. helvettiin se Hyvät naiset ja herrat, sinne näette kunnon häkkeri, joka ampuu yhdellä laukauksella suoraan päähän. Sitten meni ilmoitus taas kerran. Voisiko tää Valve niinku tehdä jotain? Onko sä amputtu? Oh, kiitos. Mitä paskaa oikeesti tää on? Noniin, voitetaan häkkijoukkuessa. Tää voita, tää ei varmaan ne voita. No voitetaan, kiitos, hyvä. No se kämppä. Good job, but these fucking hackers. Nyt se alkoi sitten hemmetti. Kuka jullokkeakin lähettää tähän aikaan viestiä minulle. Mistä se tuli muuten se ääni? Mun kännykkä on tuolla, se kuulosti mun toista korvasta vaan. Mä kuulin sen myöskin sen viestin. Se on Santeri kuitenkin. Niin. Miten se lähti taas? En mä usko, että se on... Mä tiedä, mutta mä luulen se. Ja sen mä saan sanoa periaatteessa videossa, kukaan ei tunne häntä. Niin. Ei mä kiinnosta. Sano nimiä. Itse on kusipää. Tämäkin omasta mielestäni. Miten se lähetti? En mä kattonut vielä, että onko se se, mutta siis kun luulin, mä melkein arvaan, että se on se, koska jotenkin se vaan tuntuu siitä, että se oikeasti on se, koska... Totta kai se häkkeri se varmaan, siellä parvekkeella varmaan koko ajan kyttii. Mikä pois tietää? Menkää jossakin. Mä oon itseksi antakilleen. Ululululu. Herra jumala. Onks se jätkä? Ei ollut. No tuolla kiljo tuo alhaalla tällä hetkellä koko ajan, niin älkää miettikö, miksi koko ajan kuuluu. Ärsyttää, mä oon oikeesti häviää tää peliä niinku, että mä en saa yhtään killeen. No. No joo, mä en pysty nyt plänttääkään loppuun. Mä tarvitsen se sakutin killeen, koska mä en hau hävitä oikein Silver 1. Se on noloa. No et sä no ehkä. En mä nouse täältä, kun nää vetää oikeesti 50 pistettä tuolla yhdellä jätkällä jo. No emme nyt tavallaan mikä Silver 1 taitotasoinen oo. Mä en oo vaan noussut siihen kauhean hyvin. No siellä kertoo, kun se on taitotasossa, että oot se niinku periaatteessa. Älä mene. Ei oo tullut hirveesti pelattua CS. Älä mene sinne. Mennään sinne alle. Go A, don't B. Blle on vaikea hyökätä. Koska ne kyttii AVP kanssa siellä. Onko vaikea tappaa yksi tyyppi saakeli? Joo. Tuolla opetti yksi tyyppi noin, päähän suoraan vie.
Ras. No vois rastaa kyllä, No mutta... kyllä voi rastata, menkää vaan. No niin, voi herran jumala tässä. Tässä käy just tätä paskaa oikeesti koko ajan. No mitä? Mä kusen tän pelin vielä niinku Silver 1:lle. Mä oon ainoa Silver 3 täällä. Mä kusen tän pelin. Voi herran jumala, tää on nolo. Se häkkeri totta kai se on elossa. Toi on häkkeri ainakin, nyt se on ihan varmasti hei. Se on se, että parvekkäät tulee. Tulee Mä parvekkäitä. tähtään täältä. Taisi tuo se. Eikö uskalla tulla? Ei taida uskalta. Ei ota sitä riskiä kyllä. Ei halua menettää se ase taas. No, mä hävisin tämän ja sen jälkeen pelipisteen mä kusin tän. Mene pois. Kuolit. Joo. No, mä otan sua enemmän killiä, mä tulen enemmän joo. Ja se ei ollut muka pelipiste vielä. Aija. Mä näen että aija se on 11 roundia. Mä katon kyllä, että tässä kai 10, mutta ei sitten. Järjestääkö et nyt killejä ollenkaan? Mä oon vikkaaks vielä, kun Silver 3. Älä nyt hei. No pakko, se on mun nousta. Mä oon ensimmäinen, koska mä oon ainoa Silver 3 täällä. Vaikka mä näytän niin nololta, jos mä se on vikana siellä lopputulossa. Se on AVP. No mä ainakin mennä Aalle, mä en ota sitä hemmetin riskiä, että mennä Belle. No mene nyt. No mä otin, no ei se mene. Niin mikä se niinku hammu seinän läpi. Mä oon yksi. No tää hävitty totta kai jo. No otetaan vielä yksi. Two win guys. Fuck. Hyvä. Ei se tulee sieltä. Toi on niin ärsyttävää, kun sieltä tulee ryssäällä niin monta kertaa porukkaa. Toki on Molotovi. Toi Addis, kun se mut pelaa, mutta sori. Jaha. Niin nyt tää tapahtuu taas. Nyt tää tapahtuu vittu taas tää sama juttu. Mikä juttu? Tärpeen läkitää Frapsi, mä oon vähän kusipää tää Pari Fraps. sulla FPS, mulla on sama koko Se ajan menee ollut koko pelin 18 aikana. nollaan taas kerran. Tää on niin tätä kun mä en voi... Siis se on niinku vittu siitä kyse, että mä oon kuvannut 10 minuutin mine-osan, niin sit se on niin lakinen paskaa. Sitten sä näette kiinteä koneen meillä molemmilla niin kaikilla, niin... Se Frapsi, oikeesti joo, mä en kuvaa sitä toista. Voi herran jumala! Nyt menee kyllä paussia, sori. En pysty kuvaa. Mä pois sen 10. Okei, mene... Jos on siitä kiinni, että mulla on 10 minuutin niinku jakso siellä, niin on herran jumala. Siitä kyse, että laki... Pommi on dropattu tonne hemmetin Aalle, no siinä on pakko mennä. Ai joo. Ai B. Meillä menee joukkoissa, mutta ei hemmetin hyvä AVP-ttäjä. En mä tiedä, nyt on hyvä ja hyvä. Niin kytä tuossa hemmetin pommin luo, Issa. Antti, sekö sinä näe, että minä pelaan tällä hetkellä? Hemmetin häkkerit. Hemmetin häkkeri! Taas! Suoraan päähän! No näitä häkkerit ei sillä voi mitään saakeli. Se kyttää siellä hemmetin ovella, missä se pommi on dropattu. Mutta tuu imeen selästä, koska mene portat sinne alas. Se on mennä täältä kautta. Mene vaan sinne oikeesti. Mene nyt selästä. No niin, menekää. Mä arvasin, että se oli tuolla. Mä niin arvasin, että se on siellä. No niin, nyt mulla menee pieni hetki, koska tää on niin ärsyttävää tää väliaikais, kun niinku kuvat 10 minuutin osan jakson, niinku jos tää saako meidän joukkualaiset on saanut paljon näitä tähtipelaajia. Niin, nyt mä en pysty kuvaa kuitenkaan, kun mä oon niin moneen osaan tehnyt tää saako niinku sen naisen syytä ja kaikki. Tarpeeksi ainakin killiä tästä pelissä. No niin, mä sain äsken tää kuvasoiman takas päälle. Ainakin mä oon tän... ihan loppuun asti Ainakin mä oon tän pelin ainakin paras tähtipelaaja. No, se on hyvä juttu. No mä nousin sun ohi edes. Nopii, joo. Niin tapoilla. Botti. Kalililla. Niin noita joku saa... En mä ohittanut, mä oon 3, koska mä en pysty ohittaa noita. Niitä pystyy ohittaa mitenkään. Tappakaa nyt toi hemmeti... Ei oo todellista. Kukaan mitä ei helkuttia? Kukaan tota tyyppiä saa Mitä tapettua. jätkät, mitä helkuttia? Te kaikki kuolitte tuolle hemmetin paskia sinne melkein. No? Niin. Yksi on näin jäljellä.
Sekä se oikein on. Se taitaa ehkä olla siellä. Meidän hullu veikkaus se on siellä. Niin musikin tuntuu, mutta se voi myös olla tuolla. Tsekkaa nopeasti kaikki molemmat. Mä otan ton nopeet toi vihreä tulee. Se tsekata nyt toi paikat. Mitä tekee? Mä menen sit kuolemaan. Ei näy missään. Teenpäs tämmösen riski. Tien tämmönen. Tuliko näkyviin? Teen tätä nyt sitten kokonaan. Mä näin se. Tuo näkyy. Mä näin se. Se on AVP:llä, mä menen ehkä tässä taakse. Se kyttäni molempia. Mikä tyyppi? Ai saako, että mä arvasin. Yes, hyvä, Hyvä. yes. Hyvä. Good job. Laittaa. Uis, mikä pesä? Oho! P90, hyvä. Mikä toi hiakka P90. Onks toi edes arvokas? Ei, se on arvoton. Mutta kelpaa. Joo, se on aina väri kelpaa. No, se ainakin sellaisia. Tämmönen voitto, kato. Meidän joukkueessamme... Meillä joukkueessa ei ollut yhtäkään rankkia. Kenelläkään ei ole rankkia. Jaha, niillä oli 2 Silver 2 tuolla. No 3 Silver 3. Eikö Silver 2? Niin 3. Niin. Mä sanoin 2. Mutta se video oli tässä. Mä sain pelistää tällaisen P90 hiakka sumute kelpaa minulle. Ja näin sitten seuraavassa videossa taas. Onko sulla mitään sanottavaa? Ei. Okei. Mä päästä pois täältä. Okei, se on sitten moi. Moi.